Rakennusalan opiskelija. Tartu Lehto uralupaukseen. Ville opiskelee ensimmäistä vuotta rakennusinsinööriksi Oulussa, eikä tiedä vielä mihin suuntautua. Hän tulee kesällä Lehdon työmaalle harjoitteluun ja saa mentorikseen vastaavan työnjohtajan. He sopivat yhdessä harjoittelun tavoitteet ja mentori opastaa Villeä työmaan arjessa. Ville on tyytyväinen. Hän saavuttaa tavoitteet hukkaamatta aikaa. Työnjohto voisi olla Villenkin juttu. Toisena opiskeluvuonna Ville kuitenkin innostuu rakennesuunnittelusta ja tietomallintamisesta. Mentori neuvoo soittamaan Lehdon rakennesuunnittelupuolelle Vantaalle, missä kuluukin Villen seuraava kesä. Kolmantena kesänä hän osallistuu jo Lehdon omien tehtaiden kehitysprojektiin. Ville päättää siirtyä tekemään insinöörityötään tietomallintamisesta. Nyt Villellä on vakituinen työsopimus taskussa ja hän jatkaa konsernin tietomalliasiantuntijana. Hän on tuonut Lehdolle myös kaverinsa, talotekniikka-insinööri Nean, arkkitehtiopiskelija Henrin ja kirvesmieheksi valmistuvan Juhon. Lehto-uralupaus toimii.